Dyn dyn. Dyn dyn. Motherfucker! Hei sinä siellä! Satana moukku! Mä en latkaan tätä. Tuli takana. Eikä... Hei sinä siellä autokuske! Reverse! Motherfuckers! Asshole! Vittu reppo! Joku akka tulee! Ei saatana mun jalkaa! Perkele! Ei hemmetti! Vittu vuottaa! En näe! Mä kuvataan. Freedom! Oh yeah, motherfucker! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Sinä siellä kuule! Oisko kondomia? Yeah! Jag glömde till mig! Helvetti mitään limmo. Kato. Hei, meni näytölle sitä. Ihan oikeesti. Se muija nyt ihan homolta. Meikä vaan huiti. Osaa kondomia. Oli niinku siinä musiikkivideossa se Freebay. Motherfucking. Ja kattokaa, mulla tuli tässä kaupassa haava. Haluatteko nähdä mun polveen? Vittu, kun mä kaattuin tuohon piikin päälle, vittu, oottaa. YouTube käyttää 2500 muuten, että tummulukku. Ai vittu! Se on. Hyi helvetti, tulee verolle.